mä oon ollut 16 vuotta naimisissa. Ei se, eihän se ole nykypäivänä semmoinen juttu, että vau, wow, oot ollut kauan naimisissa. Eikö se on enemmän silleen, että no ei ole sullekaan paljon tapahtunut. Mitä 16? Saman naisen. Oot sä pettänyt koska? Oon yrittänyt, mutta kukaan ei ole halunnut. Ei tuu semmoinen rokkiolo, kyllä, ei. Tulee just semmoinen, että no niin, siinä on. Siinä on 16 vuotta, 3 lasta, perheen isä, huhhuh, no niin. Siitä ei tuu rokki-imakoa. Siis semmoista niinku, on nähty maailmaa. No mä oon ruvennut nyt sitten kertomaan. Vähän rokimpaa imakoa itselleen. Mä oon ruvennut kertomaan silleen, että mulla on suhde naimisissa olevan naisen kanssa. On vai? Siis, mitä sen mies sitten? No silloin suhde mun vaimoni kanssa. Kauan tätä on jatkunut? 16 vuotta. No oot sä lyönyt koskaan sitä miestä? En. Mutta on rasvannut sen peräpukamaan.